pizza, pasta, nostokarni. Nää vähän kalliita nää. Kala. Tässä on kala ja ravioli. Ravioli. Come stai? Bene. Molto bene. Molto bene. Cocinero para italiano. O Bangladesh. Italiano. No, molto Bangladesh, India, Pakistan. Sì, però sono integrati. Sì. Capito? Hi everyone. I want to take a moment to thank each and every one of you. It's been amazing to see how many of you have watched the Rome videos, subscribed to the channel, and left such kind and encouraging comments. They really mean the world to me. Every time I read them, it feels like I'm traveling together with all of you. Rome was full of joy and also those little moments and surprises that make a trip truly unforgettable. It's been wonderful to share those experiences with you, and the way you've reacted, laughed along, and lived through the videos has made everything even more special. Traveling is a big passion of mine, and being able to take you with me around the world is such a gift. Rome was just the beginning. I already have new travel plans in mind, and soon we'll explore new cities, landscapes, and stories together. So a huge thank you for being part of this journey. And if you haven't subscribed yet, make sure to hit that subscribe button so you won't miss the next adventures. See you soon in the upcoming videos, and once again, thank you for making this journey. Hei kaikille! Haluan käyttää hetken aikaa kiittääkseni teitä jokaista. On ollut ihan mahtavaa huomata, miten paljon olette katsoneet Rooman videoita, tilanneet kanavan ja jättäneet niin lämpimiä ja hauskoja kommentteja. Ne merkitsevät todella paljon. Joka kerta kun luen niitä, tulee sellainen olo, että matkustan teidän kaikkien kanssa yhdessä. Roomassa koettiin paljon iloa ja myös niitä pieniä kommelluksia, jotka tekevät reissusta ikimuistoisen. On ollut hienoa päästä jakamaan niitä hetkiä kanssamme, ja se, miten te olette reagoineet, nauraneet mukana ja eläneet videoiden kautta, tekee tästä vielä erityisempää. Matkustaminen on mulle suuri intohimo, ja on upeaa saada viedä teidät mukanani ympäri maailmaa. Rooma oli vasta alkua, seuraavia matkasuunnitelmia on jo mielessä, ja pian päästäänkin yhdessä uusiin kaupunkeihin, maisemiin ja tarinoihin. Iso kiitos siis teille, että olette osa tätä matkaa. Jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin klikkaa ihmeessä sitä tilausnappia, niin pääset heti mukaan seuraaville seikkailuille. Nähdään pian uusissa videoissa, ja kiitos vielä kerran, että teitte tästä matkasta niin erityisen.